Miksi Ismo? No totta kai. Maailma on pullolla ihmisiä, jotka ei osaa mennä naimisiin. Saatikka sitten hypätä sillalta alas. No, ihan on ihan perusjuttuja. Ja nimenomaan. Ja tässä astun apuun minä, Ismo Laitala. Hei, tyttö. Sulla on vielä aikaa poistua täältä. Tämä kysymys, se saattaa kuulostaa hieman oudolta, mutta onnistuisikohan teiltä esimerkiksi superhydroseksi? Ei. No siinä näet. Siis kermaa viidepaketissa. Vittu. Niin, olisihan se tietysti. Niin, tästä nyt olisi. Ootte te ennen käyttänyt tällaista? Joo. Joo, oon mäkin pitänyt tuollaista mutta siitä on kyllä jokunen vuosi aikaa. No okei, kuitenkin täältä lähtee päälle. Ja sitten nostatte tämän läpän tähän näin. Miksi? Onhan sitä kuvaa paljon helpompi katsoa tästä kuin vaikka luupista. On nää kehittyneitä. Milläs vuosikymmenellä te olette viimeksi oikein kuvannut? 52 tietääkseni. Mikä te oikein aiotte kuvata? Aki Nikkisen persettää tai mun seiso. Kiitos. Okei. No sen verran mä voin paljastaa, että mulla on iso kyrpä. No ihan taatusti. Eiköhän lähetä. Jep!